vanha trendi. Massipäihteet, seksi, dopamiini. Ei tarvi etsiä tarjontaa niin paljon Netflix. Ja pelkää mun peilikuvaa. Mitä seuraavaksi keksii? Vai seuraukset on kaos, kun päästäis vanhemmat nettiin. Ja mä oon vihanen, näin liikaa menin siitä pilalle. Niin vihanen, oot sä varma, et oot mun tilalle? Kai sä pilailet, mä pelkään sitä, mitä muut ihailee. Ja kun kasvaa, niin taju, että kaiken mitä haluu, ois saanut ilmaiseksi. Siitä sanotaan karmaks, turha juosta, sä löytää sut aina. Siitä sanotaan karmaks, et mä nauran ja nautin mun paskas. Moi hei, mitä sulle kuuluu, ajoit vieläkin töissä sun faijan kioskilla? Sori kun mä naro, mutta menen nyt ja säkin johan tää nyt aika ironista. Kun mä muista, kuinka susta, muunnelmista ei iki tuu totta. Ja ainoa mikä sun suunnitelmista kasvo oli toi pimppi sun otso. Oh no, oh no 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 no. Nyt mä näen kuin sua sattuu, kun sun jäbä haluu moho. Ai tätä varten mä struglasin nää vuodet, se on sun liksoilla. Kun mä meen töihin, niin sä oot sammunut sun rapuhousut nilkoissaan. Siitä sanotaan karmaks, turha juosta, se löytää sut aina. Siitä sanotaan karmaks, et mä nauran ja nautin mun paskas. Parhaat frendit, massipäihteet, seksi. Ensiks valehtelin itelleni, et tää on vaan vaihe, tää on vaan trendi. Mut se ei vaan meni, en ei ajatella miksi teen niin stressiä. Just sen takia et selviin jossain, en mä en halua niis leskiä. En tiiä minne, kaikki meni. Tuhlaa ja poika, ammun titteli. Kun on niin kiire, kaikki hätii. Ei oo aikaa olla oma itteni. Siitä sanotaan karmaks, turha juosta, se löytää sut aina. Siitä sanotaan.